Moikka, mä oon Eevi Vepsä. Tervetuloa mukaan treenaamaan. Tää on siis tähtikunto-treeni numero 2. Me tehdään vähän samaan tyyliin kuin se ensimmäinenkin, että on ne 3 liikepatteria ja aina minuutti yhtä liikettä. Näissä liikepatterissa on 3 liikettä ja minuutti on edelleenkin pitkä aika. Se tuli varmaan ensimmäisellä videolla tutuksi ja selväksi kaikille. Eli ensimmäinen liike on semmoinen painijan askelkyykky. Pitkä askel eteen, sen polvi menee 90 kulmaan. Viet toisen jalan taakse, siirrät toisen eteen, ponkaat sillä ylös. Tää sama jalka ottaa askeleen eteen, täällä taas jalan vaihto, ponnahdus ylös. Näyttää pitältä. Hyvää tasapainoliikettä, jalat tekee paljon hommiin. Jos haluat vielä haastetta, voi laittaa kädet sivulle, kuvitella lapoja taaksepäin. Saat ylävartalon, syvät lihakset siinä. Ja samalla mukaan hommi. Eli sit kun oot tehnyt minuutin sitä painijan askelkyykkyä, niin teet sellaisen liikkeen kuin sakset, ja sitä kanssa minuutti. Käyt selälles makaamaan, ottat jalat ylös ja ylävartalon kanssa kunnolla kippuralle. Kädet ylös niin, että lapoja vedät kuitenkin alaspäin, tulee hartiat yhdessä millään tavalla. Näet tekee jaloilla ihan tällaista yksinkertaista saksiliikettä, koko ajan puristaen alaselkää kohti lattia. Kato myös, että niskaa pyöreä, jos pidät päätä näin, niin niskat menee niin. Ja siinä hengittää. Nyt kun oot tehnyt minuutin saksiliikettä, niin teet taas minuutti sitä painia askelkyykkyä, se mikä on siis ihan ensimmäinen liike kanssa. Sitten on ensimmäinen liikepatteri tehty. Juot sen jälkeen vähän vettä ja valmistaudut seuraavaan liikepatteriin. Nyt kun oot tosiaan juonut, pitänyt pienen tauko, ravistellut vähän paikkoja, niin siirryt seuraavaan liikepatteriin. Siinä on semmoista liikkeet kuin alligaattoripunnerrus, perhonen ja alligaattoripunnerus. Näytään se alligaattori nyt ihan ensimmäisenä. Eli käyt punnerusasentoon naisilla joko jalat maassa tai ilmassa, jos on vahva, ja miehillä, jos on tosi vahva niistä jalat ilmassa ja se on tosi heikko, niin jalat maassa. Toinen käsi ojentajapunnerusasento eli lähelle kehoa. Toinen käsi tavalliseen punnerusasentoon. Siitä punnerrat ja vaihdat käsien paikkaa. Mitä lähempänä se on omaa kehoa, tuo taalempi käsi, sitä enemmän ottaa ojentaja ja sitä raskaampi on. Myös aina hengittää liikkeen aikana. Ja pidä se tahti semmosena, että sillä jaksaa suurin piirtein sen minuutin tehdä hommia. Ja jos olet oikein kovassa kunnossa, niin voit tehdä myös nämä vaihdot hypyllä, mutta se on aika raskasta tehdä sen hyvin pitkän minuutin ajan. Eli sit kun olet tehnyt minuutin sitä alligaattoripunnerusta, niin käyt suoraan tekemään tällaista liikettä kuin perhonen. Hyvä vatsalihasliike just niille syville vatsoille. Voit pitää jalat joko silleen, että polvet on koukussa maassa, polvet on koukussa ilmassa, tai sitten jalat on suorana ylöspäin. Laitat kädet tämmöiseen T-asentoon, ja uloshengityksen aikana rupeat ikään kuin sulkemaan sun siipiä, verkotun siipiä. Rutista kunnolla tuolla ylhäällä sitä vatsaa ja katsokaa, että se katse menee omaan napaan. Ja oikein hyvällä omalla tunnolla katsella omaa ihanaa napaa. Sieltä se liike menee nikamalta. Liimaa taas sitä alaselkää sinne lattiaan. Tulee sellaiset, tai jaksaa niinku pitää niitä omiin, tai vatsa ei röllätä sille, jos perus niinku suomalaisen vatsa on tämmönen, ne syvät vatsalihakset, kun ne on vahvat, ne jaksaa pitää kaikki sisuskalut siellä paikallaan. Jos treenaamaan noita pinnallisia vatsalihaksia, niin voi olla päkki, mutta muuten vatsa pöllöttää ja möllöttää. Eli syvät vatsalihakset. Eli siinä oli taas tuo toinen liikepatteri. Sen jälkeen juot vähän vettä ja tulet viimeiseen liikepatteriin mukaan treenaamaan. Ja ensimmäinen liike siinä on sellainen kuin jännehyppy ja iso hyppy. Ja homma menee silleen, että 3 pientä jännehyppyä, ravistelet vähän jalkoja, iso hyppy ja sen jälkeen taas 3 pientä jännehyppyä, ravistelet, iso hyppy, ravistelet, 3 pientä hyppyä, iso hyppy. Ja ravistelu. Se ravistelu siinä välissä
on tärkeä, koska muuten ei millään jaksa tehdä täysin. Sitten hyppelyjen jälkeen selälle vähän hommiin. Siitä saa kädet ja jalat kanssa avustaa. Ja käyt vatsalle makaamaan. Ja käyt nostamaan käsiä jalkoja ylös. Avaat tähden muotoon, kiinni, alas. Ylös, auki, kiinni, alas. Ylös, auki, kiinni, alas. Sitten viimeinen liike, tätä vikaa liikepatteri on semmoinen kuin kastemato. Eli päivät lantioon, lähdet käsillä kävelemään eteenpäin punnerrusasentoon. Punnerrat, kävelet käsille takaisin ja sama uusiksi. Jos ei punnerrus mene kokonaan alas, voit tehdä pienen jouston. Tai laskee polvet maahan, punnertaa siitä. Pääasia, että paino siirtyy vähän toisella tavalla sinne käsille. Vahvistaneeksi rinta- ja olkalihaksia siinä samalla. Eli sit kun oot vetänyt nää liikepatterit kerran, niin tee perään toinen kierros. Aina se 3 liikettä, tauko, 3 liikettä, tauko. Juo välissä vähän vettä, ravistele paikkoja, pysy liikkeessä. Kun oot tehnyt ainakin 2 kertaa, saa tehdä 3 kertaa tai enemmän, niin pienet venyttelyt siihen loppuun, muutamia syvähengittelyitä, juo hyvin puhasta vettä ja kun on laadukasta suolaa ja MSM päällä, niin hermosto tykkää, lihakset, nivelet muutenkin palautuu. Kivoja treenejä.